Suomen eduskunta on nyt hyväksynyt uuden lain, jonka mukaan jokainen suomalainen ihminen niin halutessaan voi muuttaa sukupuolimerkintänsä kaikkiin virallisiin rekistereihin. Eli enää ei tarvita lääkärin todistuksia, ei tarvita hormonihoitoja tai leikkaushoitoja, vaan kuka tahansa, joka niin kokee, niin voi itse määritellä oma sukupuolensa ja se merkitään kaikkiin virallisiin rekistereihin. Hallitusta vaaditaan myös pikavauhtia laatimaan laki, jolla myös alaikäiset voisivat vaihtaa sukupuolimerkintäänsä. On mielenkiintoista, että vastaava laki on käsittelyssä myöskin monessa muussakin länsimaassa ja monessa maassa se on jo tullut voimaan. Tämä laki ei oikein sovi kristilliseen maailmankuvaan. Kristillisen maailmankuvan mukaan jokainen ihminen, joka tähän maailmaan syntyy, syntyy Jumalan kuvaksi ja syntyy tyttönä tai poikana ja se on hyvä, ihana ja kaunis asia. Se ei tietenkään poista sitä todellisuutta, että monilla ihmisillä voi olla tosi paljon tuskaa, ahdistusta ja ristiriitaa omasta sukupuolestaan. Mutta ehkä kristillisen näkemyksen mukaan se ulkoisen sukupuolimerkinnän muuttaminen ei kuitenkaan ole se lopullinen vastaus siihen asiaan. Tätä lakia ja sen taustalla vaikuttavaa sukupuoliideologiaa vastustaa aika kirjava joukko ihmisiä maailmalla. On feministejä, on liberaaleja, on konservatiiveja, on kristittyjä ja sitten on myöskin kasvava joukko entisiä vasemmistolaisia, jotka on tympiintynyt vasemmistoideologian tämänhetkiseen kehityskulkuun. Tämä on joukko ihmisiä, jonka poliittiset näkemykset on hyvin kaukana toinen toisistaan ja myöskin käsitys vaikkapa seksuaali kysymyksistä voi olla hyvin erilainen. Mutta tässä yhdessä asiassa nämä ihmiset on samaa mieltä että se, että ihminen määrittää itse sukupuoli-identiteettinsä ja se vahvistetaan lailla, että se ei ole hyvä juttu ja että sillä on negatiiviset seuraukset erityisesti naisille ja lapsille. J.K. Rowling, Harry Potterin kirjoittaja, on yksi niistä kuuluisista ihmisistä, joka on saanut todella paljon kuraa niskaansa siitä, että hän feministinä on vastustanut tämän tyyppistä lakia. Muun muassa Skotlannissa on tämän lain myötä naisten vankiloihin sijoitettu miehiä, jotka on tehnyt vakavia rikoksia, jotka on seksuaalirikollisia, tai jopa murhaajia, mutta nyt haluavat esiintyä naisina. Ja juuri hiljattain Skotlannissa tehtiin muutos tähän lakiin, että nyt tavallaan sellaiset rikolliset, jotka on hiljattain tehnyt seksuaalirikoksia tai murhia, niin niitä ei saa enää sijoittaa naisten vankilaan, vaikka he haluaisi identifioitua naisiksi. Eli tavallaan tässä laissa on jouduttu ottamaan pikkasen takapakkeja ja se on aika tuore laki. Skotlannissa tuli voimaan viime vuonna. Skotlannissa tämän lain myötä myöskin raiskaustukikeskusten täytyy olla avoimia transnaisille. J.K. Rowling oli tästä aika pöyristynyt, koska hän on itse kokenut seksuaalista väkivaltaa ja hän pitää sitä traumatisoivana jo traumatisoituneelle naiselle, että hänen täytyy olla sellaisessa NS-turvapaikassa, missä on sitten kuitenkin biologisia miehiä. Niinpä hän on omilla rahoillansa kustantanut tällaisen yksityisen raiskaustukikeskuksen, johon saa tulla ainoastaan biologiset naiset. No mitä tapahtuu Suomessa sitten tämän lain myötä? Mitä tapahtuu niille naisille, jotka on hyvin haavoittuvaisessa tilassa, ja jotka tarvitsisi apua, niin mitä sitten, jos he ei koe niitä tiloja, jotka on tarkoitettu vain naisille, enää turvallisiksi. Ironista on se, että monessa maassa, mukaan lukien Suomessa, nimenomaan naispoliitikot ajaa näitä lakeja eteenpäin. Suomessakin on jonkin verran uutisoitu siitä, että mitä tapahtuu naisten urheilulle, jos ja kun biologiset miehet saavat kilpailla naisten sarjoissa. Amerikkalainen Taylor Silverman on huippuskeittaja, joka on menettänyt palkintopalleja biologisille miehille sen jälkeen, kun transnaiset saivat tulla kisaamaan naisten sarjoihin. Ja hän on tätä nykyään aktivisti, joka hyvin aktiivisesti sitten vastustaa tätä. No, mitä tulee tapahtumaan naisten urheilulle tämän lain myötä Suomessa? Se jää nähtäväksi. Laki on aina myöskin meidän opettaja, eli se ohjaa meidän ajattelua ja ohjaa meidän toimia. Mitkä asiat on sallittuja, niitä me voidaan tehdä, mitkä asiat on kiellettyjä, niin laki antaa meille jonkinnäköisen pidäkkeen, että me ei niin, kuin niin helposti lähdetä niihin asioihin mukaan. Ja Nyt on tosi kiinnostavaa nähdä, että mikä on se kehityssuunta, mihinkä tämän uuden lain myötä Suomessa sitten mennään. Translaki halutaan saada koskemaan myöskin nuoria mahdollisimman pian. Esimerkiksi Yhdysvalloissa on tästä paljon kokemusta ja on itse asiassa tosi paljon surullisia esimerkkejä sellaisista erityisesti nuorista naisista, jotka on lähtenyt sukupuolenvaihdosprosessiin ja on saanut hormonihoitajan, joilla on jopa tehty leikkauksia ja jotka nyt katuvat sitä. Jotkut näistä nuorista naisista kertoo vaikkapa, että heillä on virtsaamisen kanssa vaikeuksia tai seksuaalisen mielihyvän kokemisen kanssa vaikeuksia johtuen näistä hoidoista ja leikkauksista. Eli kyseessä on aika iso ja vakava päätös, jos lähdetään tekemään fyysisiä hoitoja nuorelle naiselle, vaikkapa alaikäisenä. Paljon on tutkittu sitä, että miten erityisesti nuoriin tyttöihin vaikuttaa kaveripiirin paine sekä sosiaalinen media, että he haluavatkin olla poikia. Ja että usein oikeastaan tämä on sellainen vaihe, joka sitten menee ohitse. Muun muassa toimittaja Abigail Schreier on kirjoittanut tästä asiasta kirjan. Onko uuden translain myötä mahdollista enää sitten auttaa lapsia ja nuoria tällaisten kasvukipujen läpi? Eräs tuttu opettaja kertoi siitä, että heidän koulussa on myöskin sellaisia tyttöjä, joilla on ollut se vaihe, että he on halunnut olla poikia, heitä on pitänyt kutsua pojan nimellä, mutta sitten he on löytänyt taas ilon siinä, että he on tyttöjä ja on palanneet takaisin tyttöyteensä. Tässä on tietenkin nyt se vaara uuden lain myötä, että tavallaan jos yhtään ilmaisee pohdintaa tai kyselyä omasta sukupuolestaan, niin silloin vahvasti johdata, johdatetaan nuorta siihen transsuuntaan, eikä tavallaan anneta tilaa sille pohdiskelulle. Kaikki tämä voi tuntua tosi masentavalta ja ahdistavalta. Mitenkä toimia yhteiskunnassa, jossa tuntuu, että kaikki asiat on oikeastaan päälaellaan? Tärkeää on muistaa, että tähän ei olla tultu yhdessä yössä, vaan kyseessä on pitkän aikavälin kehityskulku. Muutos ei myöskään tule tapahtumaan yhdessä yössä. Meidän aikuisten tehtävänä on vaikuttaa yhteiskuntaa ja meidän kristityön tehtävänä on elää todeksi kristillistä vakaumusta ja pitää sitä esillä, jotta meillä voi olla uskonnonvapaus ja sananvapaus myös tulevaisuudessa. Kaikki ne asiat, joissa me ollaan passiivisia ja joissa me ollaan hiljaa, siirtyy meidän lasten, eli tulevan sukupolven kontolle.